Kiitoksia ja tervetuloa kaikille tähän. Todella ilahduttavaa nähdä, että näin iso joukko on tähän päässyt osallistumaan ja toivottavasti saadaan aktiivista keskustelua aikaiseksi asiasta. Tosiaan teitä on ensikertalaisiakin ja vähän tutustuttu ihmisiä sen verran paljon, että mä tässä alkuun esitän tämmöisellä PowerPointilla niin ihan tämmöisiä perusasioita tästä VT-järjestelmästä ja sitten esitän, että miten järjestelmään tietoja syötetään, niin pohjaksi siihen, että päästään siihen keskusteluun ja saa käsitystä, että miten tähän tietoja syötetään. Niin kuin Jussi tuossa mainitsi, niin mä oon Jyrki Laitinen ja mä oon Sykessä ollut nyt 11 vuotta ja mä oon vesihuollon johtava asiantuntija ja se on pohjana tähän, mutta tässä VT-järjestelmässä niin mä 2013 tulin mukaan sitten vetämään tätä kehittämistyötä ja tähän otettiin käyttöön sitten vuonna 2016 ja siitä asti mä oon ollut siinä sitten pääkäyttäjänä ja vetänyt tätä projektiryhmää, missä sitten tarjotaan tätä tukea ja koulutusta ja neuvontaa järjestelmän käyttöön. Se mitä mä tässä esitän, niin mä voin esitellä teille tosiaan tätä VT-järjestelmän käyttöä, mutta aika paljon tuohon meidän VT-tukipuhelimeen ja sähköpostiin tulee kysymyksiä siitä kirjautumisesta, niin valitettavasti siihen mä en hirveän hyvin osaa ohjeita antaa, koska se on, me ei kirjauduta suomi.fi-tunnistautumisen kautta itse, niin mä en ikään kuin näe sitä, mutta siihenkin meillä on kyllä ohje tehtynä, mutta se on niin kuin vaikeampi sitä neuvoa, kun ei itse sitä joudu tekemään. Mä jaan nyt tämän ruudun täältä omasta puolestani ja otan täältä esille tämän esityksen, mikä mulla on. Niin käydään muutama perusasia läpi ja sitten mä avaan tuolta itse VT-järjestelmän ja esittelen sieltä sitten niitä kohtia, mitkä on semmoisia tärkeimpiä kohtia, mitä sinne tulisi täyttää ja sitten vähän raportointia lopuksi. Tässä on vähän sisältöä, mitä mä tässä tulen nyt aluksi kertomaan, niin siinä on vähän, että minkä takia tämmöinen VT-järjestelmä yleisesti ottaen on, eli vesihuollon valtakunnallinen järjestelmä, missä on tätä käyttötietoa, niin minkä takia semmoinen on olemassa, mitä hyötyä siitä on itse teille laitoksilla ja oikeastaan sitäkin, että kenelle siitä on jotakin hyötyä. Sitten vähän, että tämähän on vesihuoltolaissa velvoitettu kaikille vesihuoltolaitoksille käytettäväksi ja syötettäväksi nämä tiedot, niin katsotaan vähän, että mitä se laki tässä velvoittaa. Ja sitten vähän käytän ohjeita ja neuvoja, että miten nämä tiedot tulee täyttää ja mitkä olisi tärkeitä asioita huomioida. Tietojen täyttöjen raporttien esittelyyn niin mennään sitten oikeastaan sinne itse järjestelmään siinä vaiheessa. Tässä on aluksi tämä järjestelmän tämmöinen kaaviokuva, niin tässä on vähän siitä, että miten tämä homma toimii ja mihin se vaikuttaa, että tämä ei ole pelkkä yksi tietokanta, vaan tässä on sitten liittymiä moneen muuhunkin asiaan. Ja tosiaan tuolla keltaisella ylhäällä on merkattu se, että millä tavalla se tieto tulee tänne VT-tietokantaan, niin siinähän on vesihuoltolain mukaankin, se on vesihuoltolaitokset, jotka on velvollisia nämä tiedot tänne järjestelmään toimittamaan. Ja siihen on järjestetty tämä käyttöliittymä ja tiedonsiirto sitten sillä tavalla, että ne tänne tulee sitten sujuvasti
Ja ohjeena on, se ei ole lakiin merkattu, mutta ohjeena on se, että tosiaan huhtikuun loppuun mennessä ne olisi täytetty, mutta niitä voi täyttää vuoden aikana koska vaan, että niihin voi aina palata ja korjata tuota, jos siellä on tullut virheitä, niin siinä ei mitenkään suljeta järjestelmää huhtikuun lopussa. Muita tärkeitä sidosryhmiä tässä tiedon oikeellisuudessa on kunnat. Kunnat hyväksyy esimerkiksi vesihuollon toiminta-alueet, jotka on just määrittelee sen tämänhetkisen lain mukaan, että mikä on vesihuoltolaitos ja mikä ei. Sitten on muita sidosryhmiä, on viranomaiset ja asiantuntijat esimerkiksi, jotka käyttää tätä järjestelmää, lähinnä hankkii tietoa sieltä. Vetijärjestelmässä on itsessään sitten tuo raportointiosuus, mistä laitokset ja esimerkiksi ELY-keskus ja ELY-keskukset kaikki saa tietoja otettua. Ja siellä on karttaosuus, mistä sitten joissakin tapauksissa saa myös sijaintitietoa sitten esille. Ja internettiin menee sitten semmoista tietoa, mikä ei ole käyttörajoitettua, eli mitään semmoista salattavaa tietoa ei mene internettiin, mutta avoin tieto menee ja sieltä kansalaiset saa sitten käydä katsomassa sitä tietoa. Ja tosiaan tämä VETI, niin se on tämä vesihuollon valtakunnallinen järjestelmä, mutta meillä on vesihuollossa muitakin järjestelmiä, jossa on tärkeää tietoa ja VETI on yhteyksissä näihin muihin järjestelmiin, jotka on tässä mainittu. Vasemmalla on talousveden laatutiedot, jotka tulee tuommoista VATI-järjestelmästä, jota ylläpitää Ruokavirasto, Valvira ja sosiaali- ja terveysministeriö. Sitten on jätevesi. Asiat on tämmöisessä YLVA-järjestelmässä, joka taas on ympäristöministeriön tämmöinen ympäristövalvonnan järjestelmä, ja siellä on sitten jätevesien tiedot, määrä- ja laatutietoja. Semmoisia tietoja, joilla seurataan, että miten ympäristölupia noudatetaan. Sitten on pohjavesitieto ja tällä hetkellä semmoinen järjestelmä kuin POVET ja se ollaan uudistamassa parhaillaan. Siitä tulee pisara, missä ne tulee olemaan samoin kuin vesimuodostumat tulee sinne pisarajärjestelmään. Ja sitten on vesilaitosyhdistyksen Venla-järjestelmä, minne jotkut teistä ainakin toimittaa tietoja, niin sinne menee ne tiedot, jotka on yhteisiä, niin ne menee VETistä sitten siirtyy sinne Venla-järjestelmään suoraan automaattisesti. No mihin näitä tietoja käytetään, niin mihin me tarvitaan niitä? No Sykessä me tarvitaan lähinnä tuohon neljänteen kohtaan, eli vesihuollon tutkimus, niin se on se, mihin me tarvitaan niitä itse. Mutta sitten meillä on aika paljon semmoisia, että me raportoidaan tuonne kansallisesti ja sitten myös kansainvälisesti. Ja tuolla on toi kansainväliset tietopyynnöt ja raportit, joihin Suomen pitää vastata. Ja niitä on sitten erilaisia EU:n ja YK:n järjestöjä, jotka kyselee asioita, ja jotkut niistä on aika kinkkisiäkin, että siinä tarvitsee niitä tietoja tietokannasta ottaa ja pistää yhteen, ja mikä siinä on aika iso osa on se tarkistus, tämä järjestelmän tarkistus. Nyt mun täytyy anteeksi katsoa tämä tuli mulle. Jaha,
Joo, ei mitään. Mä havaitsin vain, että pelästyin, että lähtikö multa yhteys, mutta ei lähtenyt. Hyvä. Jatkan siis tästä. Joo, näitä on näitä kansainvälisiä raportointeja, jotka on pakollisia, ja niissä isona osana on se tiedon oikeellisuus, ja se siinä menee aika paljon aikaa aina, että me tarkistetaan se, että tieto, mikä sinne on syötetty, lähinnä sitä me ei ryhtyä korjaamaan sitä aineistoa, mutta niitä pitää sitten virheellisiä, jotka on selkeästi virheellisiä, niin poistaa. Kansalliseen käyttöön menee tuonne tilastokeskukseen tietoja, jotka on myös lakisääteisiä, että niitä täytyy toimittaa sinne. Sitten silloin, kun tätä ryhdyttiin tätä VT-järjestelmää rakentamaan, niin maa- ja metsätalousministeriö hän omistaa järjestelmää, ja siellä ajatuksena oli, että tämä toimisi vesihuoltolaitosten oman toiminnan seuraamiseen itse laitoksille, joten siinä oli se toive, että siitä saataisiin semmoisia tunnuslukuja, joilla vesihuoltolaitos voisi seurata itse toimintaa ja myöskin kehittää omaa toimintaa ja vertailla omaa toimintaa muihin samantapaisiin laitoksiin. Ja tämmöinen mahdollisuus siinä on. Mulla ei ole oikeastaan siitä semmoista tietoa, että kuinka paljon sitä käytetään, että sitä me ei täällä nähdä, mutta toivotaan, että sekin on käytössä. Veden käyttäjien palvelu, niin siitä oli myös sitten ministeriöllä tämmöinen ajatus, että tästä täytyy saada kuluttajille paremmin tietoa vesihuoltopalveluista kuin mitä aikaisemmin on ollut, ja sen takia tehtiin sinne internettiin oma raportointijärjestelmänsä, josta kuka tahansa voi sitä tietoa, mikä on avointa tietoa, niin käydä katsomassa. Ja sitten mitä lähitulevaisuudessa on, niin juomavesidirektiivi toi uusia lakimuutoksia ja laitosten tiedottamisvelvollisuus tämän vuoksi tulee kasvamaan. Ja siinä on joitakin uusia kohtia tuolla VETissä tullut ihan tässä viime vuoden ja tämän vuoden aikana. No miten näitä VETin tietoja voidaan käyttää ja miten niitä saadaan sieltä, niin tässä nyt mä oon aika monessa kohtaa painotan tätä, että siellä on näitä käyttörajoitettua tietoja, joita on henkilötiedot ja paikkatiedot, koska tätä meiltä usein kysytään, että ei kai nämä esimerkiksi vedenottamoiden paikkatiedot niin ole semmoisessa paikassa, että ne voi joutua väärin käsiin. Ja tämä on kyllä ihan turvaluokiteltu tämä tieto, niin kuin nämä ja niitä ei tosiaankaan minnekään pistetä turvattomaan verkkoon eikä pilveen, että ne pysyy täällä meidän turvaluokitellussa tietokannassa sillä lailla, että ne ei joudu väärin käsiin, että se me voidaan taata kyllä. Kyllä, ja se on niin kuin tarkistettu, että näin se tulee toimimaan. Sinne VT-järjestelmään on vahva tunnistautuminen, suomi.fi-tunnistautuminen, eli omilla pankkitunnuksilla sinne mennään, tai sitten muilla vahvan tunnistautumisen välineillä. Siitä on ohjeet, millä tavalla sinne pääsee. Ja sitten kukin laitos itse voi sitten määritellä, että kuka pääsee niihin käyttörajoitettuihin tietoihin, että kenelle annetaan lukuoikeus vain niihin avoimiin tietoihin ja kenelle sitten käyttörajoitettuihin tietoihin, kuka on se vastuuhenkilö milläkin laitoksella. Ja henkilötietojen osalta niin tuommoinen tietosuoja-asetus
sitten määrittelee sitä, että miten niitä käsitellään. Ja periaate on se, että laitokset voi vertailla näitä omia tietoja muihin laitoksiin, mutta taas se, että kukin laitos näkee ainoastaan oman laitoksensa tiedot, näitä käyttörajoitettuja tietoja, eli niitä voi vertailla toisen laitoksen kanssa, mutta käyttörajoitettua tietoa ei. Sitten meillä on tänä päivänä vesi.fi-järjestelmän kautta tai palvelun kautta niin avoimia raportteja jokaiselle. Tosiaan nämä kansalaisille tulevat raportit ja sitten meillä on vielä avoin rajapinta, mistä voi ottaa sitten, jos tarvitsee isoja määriä tutkijat esimerkiksi hakee sitten sieltä VT-rajapinnasta ja sieltä siirtyy Venlaan tietoa ja myöskin tuonne vesi.fi. No sitten tuosta lain velvoittavuudesta, niin tämä on vesihuoltolaissa, tämä on pykälässä 20d, ja siihen liittyy asetus sitten, joka määrittelee sen, että mitkä on pakollisia tietoja sinne, mitä laitoksen pitää syöttää. Ja tämä 20d-pykälä, niin se nyt lähinnä sanoo sen, että Suomen ympäristökeskus yhdessä ELY-keskusten kanssa ylläpitää tätä järjestelmää ja sitten sen, että se sinne syötetään semmoisia tietoja, joilla saadaan näitä tunnuslukuja aikaiseksi ja sitten tässä asetuksessa määritellään tarkemmin tiedot, jotka ainakin on sinne syötettävä. Ja tullaan tarkemmin siihen sitten, kun avaan ton itse VT-järjestelmä. No sitten tässä oikeastaan tuo vesihuoltotiedon tilastointi, niin se on sitten omalta osaltaan sitten, mistä niitä on katsottu sinne asetukseen, että mitkä tiedot on semmoisia tärkeitä tietoja, mitä tarvitaan sitä varten. Tiedon jakaminen kansalaisille, niin se on myös oikeastaan tämmöinen nykyisin lainsäädännöllinen, että sitä pitää kansalaisille saada sitä tietoa, että miten vesilaitokset toimii ja mihin se perustuu nämä maksut ja miten tämä toiminta tuolla laitoksilla sitten kansalaisia palvelee. Sitten on joitakin EU-direktiivejä, jotka edellyttää tätä raportointia sinne, joka edellyttää taas sitä, että meillä on tietokannat, mistä me saadaan riittävästi tietoa, jotta me saadaan se raportointivelvoite, kansallinen raportointivelvoite toimimaan. Ja näitä on tämä yhdyskuntien jätevesidirektiivi ja sitten on juomavesidirektiivi, mihin näitä tietoja käytetään. Joo, miten nämä tiedot tulee täyttää sitten ja mitä tarvitsee huomioida, niin katsotaan niitäkin tarkemmin sitten itse järjestelmässä, mutta mä tähän listasin joitakin, mitä mulle tuli itselle mieleen tässä. Tässä me suositellaan, että 34. mennessä nämä tiedot täytettäisiin. Siinä on tullut jonkin verran vesiosuuskunnilta huomautusta, että heillä ei ole tätä velvoitetta, että silloin vielä pitäisi olla tilinpäätökset tehty, joten tämä on semmoinen suositus, että jos tilinpäätöstietoja ei ole vielä, niin sitten raportoidaan sitten, kun kaikki tiedot on kasassa. Niitä voi tietenkin sinne tallentaa sinne järjestelmään myös pikkuhiljaa, että siellä voi tallentaa osan alkuvuodesta ja sitten kun tietoa saadaan, niin täydennetään niitä, että niitä ei ole pakko tallentaa kaikkia kerralla. No sitten suositellaan kyllä, että täytettäisiin kaikki saatavilla olevat tiedot.
että tuossa asetuksessa määritellään semmoinen minimivaatimus, että mitkä ainakin pitäisi sinne tallentaa, mutta tietenkin toiveena on, että sinne täydennetään kaikki ne kentät, mitä vaan tiedossa on. Siellä on semmoinen kohta kuin verkot, katsotaan sitä myöhemmin, mutta laitos itse määrittelee ne, että niihin ei ole mitään sen kummempaa ohjetta, että ennen ollut semmoinen käsite kuin verkostoalue. Ja sitten on tämmöinen vedenjakelualue, joka on siellä talousvesipuolella käsitteenä, mutta Veetissä sitä ei määritellä, eli tämä siellä kun on verkko, niin se on sitten ihan laitoksen oma asia, että määritteleekö talousvesiverkkonsa yhtenä verkkona vai haluaako jakaa erilaisiin osiin. Numeriston tietojen laadussa on tullut joitakin ongelmia, että niihin pitäisi kiinnittää huomiota, koska on esimerkiksi siellä energiapuolella, niin siellä tiedot syötetään megawattitunteina, mutta pienillä laitoksilla taas energia ei kulu niin paljon, niin niitä on syötetty kilowattitunteina, jolloin se havaitsee heti, kun lasketaan vaikka esimerkiksi tämmöisiä tunnuslukuja, että kuinka paljon energiaa on kulunut per kuutio, niin sitten pienillä laitoksilla tulee 1000-kertaisia lukuja sinne. Niin kannattaa katsoa aina, että mikä se laatu on ja sitten muuttaa, jos on itsellä mitattuna eri laatuina, niin tämä on hankalaa, koska meillä on Suomessa niin erikokoisia laitoksia, niin nämä laatujen määrittely oli silloin aikana aika vaikeaa, että mikä olisi se kaikille sopiva ja semmoista nyt ei aina löydy. Sitten siellä on osa tiedosta tulee muista järjestelmistä, niin tässä kannattaa kanssa huomioida, että jos siellä on kenttiä, mihin ei voi syöttää tietoja, niin ei kannata väkisi yrittää sitten mitään muuta kautta syöttää sitä tietoa, että se kanssa katsotaan kohta, että mitä semmoisia tietoja siellä on, että ne tulee muualta, niin ei tarvitse väkisin syöttää, jos ei järjestelmä anna siihen syöttää. Ja yksi tämmöinen kohta on, mitä paljon on kysytty, niin on tämä veden osto ja myynti, että kun vettä ostetaan muilta laitoksilta tai jätevettä johdetaan naapurin puhdistamolle, niin se on aina se palvelun tarjoaja, joka syöttää tiedon, eli veden myyjä tai jäteveden vastaanottaja, niin se syöttää sen tiedon, jolloin tieto päivittyy automaattisesti sitten myös sen palvelunostajan tietoihin. Ja tämä on ihan sen takia, ettei sinne tulisi kahta eri lukua, vaan että se olisi kummallakin sitten sama luku ja nämä vesitaseet pysyisi oikein. Ja sitten tämmöisiä viime vuonna sinne tulleita asioita on tämä toimintakertomus, tilinpäätös ja toimitusehdot, ja ne voi sinne viedä. Samoin kun siellä on lyhyt kuvaus vesihuoltolaitoksen toiminnasta, niin ne siirtyy suoraan sinne vesi.fi-palveluun. Ja tämmöinen toive oli, että pienet laitokset voisivat käyttää tätä niin kuin verkkosivunaan, että siellä on suoraan nämä dokumentit ja sitten tämmöinen lyhyt kuvaus, että millainen laitos tässä on kyseessä. Mutta tuossa taas muistutuksena, että käyttörajoitettu tieto ei siirry vesi.fi:hin, että ei tarvitse pelätä sitä, että joutuu väärin käsiin. No tällä hetkellä, mikä on ajankohtaista, niin raportoinnin kehittäminen on oikeastaan ollut koko ajan siitä asti, kun Veeti on ollut käytössä, niin sillä tavalla, että siihen tulee jatkuvasti toiveita, että miten sitä pitäisi kehittää, ja sitä on kehitetty jatkuvasti, ja niin on nyt tällä hetkelläkin, niin meillä on kehitystyö käynnissä, että uudenlaisia raportteja tai vanhojen uudistamista havainnollisemmiksi niin tehdään. Ja tässä kuunnellaan teitä hyvin mielellään, koska me itse meidän käyttötapa tutkijoilla on se, että otetaan isoja aineistoja sieltä, että me ei niinkään tarkastella
yhden laitoksen tilannetta, niin me ei osata niin hyvin suunnitella tätä raportointia laitosten kannalta. Taloustietoja on muutettu ajan myötä. Siihen tulee aina toiveita ja se on myös sellainen vaikea asia sen takia just, että meillä on niin erikokoisia laitoksia ja tämä toimintamuoto on eri, että kun joitakin sitoo osakeyhtiölakia, jotkut on kunnan taseyksikköjä, niin niillä on erilainen se tilinpäätös ja eri vaatimukset sille, niin se on tänne vähän vaikea saada niin silloin, että se sopisi kaikille. Mutta sinne pitää syöttää se, niiltä osin, kun se omalle kohdalle sopii. Ja sitten yksi semmoinen iso hanke, mikä meillä on käytössä, on tämä paikkatieto ja tiedonhallintaa, niin paikkatietona sitä tullaan kehittämään jatkuvasti, koska se tulee olemaan niin kuin helpompaa niin kuin karttapohjalla. Ja nyt meillä on tämmöisiä, esimerkiksi laitoksen sijainti, sitä ei tällä hetkellä niin kuin ole muuta kuin kuntatarkkuudella oikeastaan tiedossa, mutta se tullaan nyt sitten koordinaattien avulla selvittämään, että mihin laitetaan tämmöinen sijaintipaikka, missä laitos sijaitsee. Vesihuollon toiminta-alueessa tulee paikkatietona tietokantaa vietyä. Myös vedenjakelualueet, se ei liity vetijärjestelmään, se on sitten sitä sosiaali- ja terveysministeriön puolta, mutta Syke tämän asian sinne palveluna tarjoaa. Ja kaikissa näissä asioissa niin kuin paikkatieto on sitä arkaa tietoa, mitä ei saa levittää julkisesti, niin tietoturvaa aina huomioida. No sitten Seija Rantonen tulee esittelemään vesihuollon tunnuslukuja ja vesi.fi-palvelua tässä kohta mun jälkeen, mutta mä voin vaan Veetin osalta tämän mainita lyhyesti, että ne mitä vesi.fi:ssä on näitä tunnuslukuja, niin ne on ihan näitä Veetistä tulevia tietoja, eli kannattaa ehdottomasti, jos huomaa, että oman laitoksen osalta siellä vesi.fi:ssä näyttää omituiselta, niin se johtuu mitä todennäköisimmin siitä, että Veetissä tiedot on tullut syötettyä väärin tai että siellä on tapahtunut joku virhe siinä syötössä ja tallennuksessa, niin ne kannattaa ensimmäisenä tarkistaa sieltä. Sitten pienet vesihuoltolaitokset tosiaan toivoivat, että tämä voisi toimia heidän www-sivupohjana ja näin on pyritty tekemään se, että tämmöistä palvelua tarjotaan ja sieltä saa sitten semmoisen näkymän, missä nämä dokumentit ja selostus on olemassa. Ja tässä on jotakin epäjohdonmukaisuuksia ollut tässä tiedonsiirrossa, mutta niitä on parannettu ja tarkannettu ja korjattu tässä parin viime vuoden aikana. Hyvä, kiitoksia. Niin tässä oli tämä esitys ja sitten mä siirryn tänne itse Veeti-järjestelmään. Tässä on tämä, kun tullaan sieltä etusivulta, niin on valittu vesihuolto-organisaatio, niin tässä nyt mulla on yksi esimerkki. Tämä on esimerkki sellainen esimerkki, että tällä kyseisellä vesiosuuskunnalla ei ole toiminta-aluetta eikä se ole sinne syöttänyt vuosittaisia tietoja, niin mä uskallan tätä esitellä siinä. Ei tule mitään arkaluontoista tietoa näkyville eikä tule, jos mä esitän vähän tuolta, että miten tietoa syötetään, niin ei tule sitten sössittyä
olemassa olevaa tietoa keneltäkään. Sen takia on valittu tämmöinen pieni vesiosuuskunta sitten tähän demoon. Tässä ensimmäinen, mikä tulee esille, kun avataan vesihuolto-organisaatio, niin on tämä organisaation tiedot ja tämä. Ja siinä on sitten näitä perustietoja, on nimeä ja Y-tunnusta. Jos ne muuttuu, niin niitä ei pysty sitten kukaan muu muuttamaan kuin pääkäyttäjät, eli me Sykessä, että siitä tietoa meille. Ja täällä on tämmöisiä, että mitä me nyt ainakin tarvitaan, niin noiden lisäksi on tämä asiointikieli ja osoitetta ja sitten sitä toiminta-aluetietoa, että onko toiminta-alue olemassa vai ei. Niin ne on semmoisia tärkeitä tietoja, että mitä tänne tarvitaan. Siellä on sitten tämmöisiä tietoja, että mikä on se toimiala, että onko se vesi- ja viemärilaitos vai onko se pelkkä vesilaitos vai pelkkä viemärilaitos vai mahdollisesti tukkulaitos. Ja toimintamuoto, niin siellä on osuuskunta tai osakeyhtiö tai liikelaitos tai kunnan tämmöinen taseyksikkö, niin siellä on erilaisia vaihtoehtoja sitten siihen myös. Ja sitten kun tulee muutoksia, että laitokset yhdistyy tai laitoksen toiminta loppuu, niin täältä ei poisteta tältä tietokannasta mitään, vaan sinne vaan merkitään, että toiminta on loppunut jossakin päivänä tai jos toimintamuoto muuttuu, että osuuskunnasta tehdäänkin kunnon liikelaitos vaikka tai osakeyhtiö, niin sitten tänne tulee se tieto. Tätä ei niin kuin poisteta ja perusteta uutta, vaan nämä muutostiedot tulee tänne, jotta se säilyy siellä meillä tietokannassa, ettei sieltä kesken kaiken poistu joku organisaatio. No, nämä ylemmät tiedot tässä vasemmalla, niin nämä on semmoisia perustietoja, jotka tänne syötetään periaatteessa kerran ainoastaan. Että siellä on omistusosuuksia, yhdyshenkilöitä, semmoisia nimiä, niitä sitten päivitetään, kun ne muuttuu, mutta ne ei ole semmoisia vuosittaisia tietoja, että niitä syötettäisiin joka vuosi. Siellä on vedenottamoita ja siellä on sitten tulee näitä tämmöisiä, tässä on esimerkkinä, tämä ei ole todellinen, vaan tämä on ainoastaan esimerkki, niin siellä tulee näitä paikkatietoja, mitä ei saa esittää, mutta korostan taas, että tämä on niin kuin nyt tehty, että ei ole todellinen tapaus, vaan esimerkkitapaus, että tässä en esittele mitään käyttörajoitettua tietoa, mutta nämä saa täällä sitten laitos tästä, jos avataan uuteen ikkunaan, niin saa koko sivulle karttana ja siellä voi sitten asettaa sitä tarkkaan, että missä tämä sijaitsee, tämä kyseinen vedenottamo. Vedenottoluvat sinne voi viedä, se on ihan lista tiedoista. Ja sitten kun mainitsin näistä verkoista, niin se on tosiaan tämmöinen, että tällä kyseisellä vesihuoltolaitoksella on, tai vesihuoltoorganisaatiolla tässä tapauksessa, niin on vesijohtoverkko yhtenä ilmaistu ja viemärilaitoksen verkko, jätevesiverkko yhtenä. Ja se on aika monella semmoinen tapa, että ne on nyt yhtenä verkkona, mutta jotkut on jakanut tarkalleenkin tarkasti niitä sitten joidenkin ainepiirien tai jos ne on fyysisesti eritettyjä verkkoja, niin sitten erikseen. Se on ihan laitoksesta kiinni, voi tehdä miten haluaa. Sitten meillä on jäteveden puhdistamot ja tämä on kanssa tämmöinen esimerkki laitos, joka tulee poistettavaksi, niin nämä on semmoisia tietoja, jotka tulee periaatteessa sieltä Ylva-järjestelmästä, että niitä
niitä vaan haetaan sieltä ja sitten se tallennetaan tänne PET-järjestelmään. Siinä ei tarvitse muuta, kunhan tekee sen linkin sinne ylvan puolelle, että millainen nimi annetaan täällä VT-järjestelmässä sille laitokselle jäteveden puhdistamalla. Sitten täällä on tosiaan nämä, mitkä siirtyi sinne vesi.fi, niin tänne voi lisätä ihan PDF-tiedostona sitten toimintakertomuksen, tilinpäätöksiä ja toimitusehdot. No sitten näitä vuosittaisia tietoja, jotka pitää siihen 30.4. mennessä syöttää, niin täällä on tämmöisiä erilaisia tietoja. Tässä aluksi on niinku liittyjä määrät. Ja näistä täytyy sen verta todeta, että aika usein on tullut tämmöistä kommentointia, että liittyneet asukkaat, niin sitä ei tiedetä laitoksella niin tarkkaan. Mutta siitä lasketaan tämmöinen tunnusluku kuin ominaisveden käyttö, ja se on sitten semmoinen, että se menee tuonne EU-tasollakin sitten seurattaviin parametreihin, että tämä pitäisi mahdollisimman tarkasti kuitenkin arvioida, ja vaikkei sitä tietäisi, niin se sinne pitäisi syöttää. Liittymien määrä on sitten laitokselle semmoinen helpompi asia, nehän tiedetään sitten kyllä. Täällä on sitten, jos katsotaan, niin täällä on tämä, mistä mainitsin, että kun täällä on tämä talousveden myynti ja osto, josta lasketaan tämä talousvesitase, että mikä on sitten mihin menee ja mikä on laskuttamattoman veden osuus, niin tämmöistä tietoa, niin täällä jos mä laitan muokkaa, niin täällä näkee just sen, että siellä pystyy tallettamaan myydyn talousveden. Jos oma laitos myy talousvettä naapurilaitokselle, niin sen pystyy tallettamaan, mutta ostettua vettä ei. Eli siinä on odotettava, eli tämän kyseisen laitoksen, kun se ostaa Turun vesihuolto Oy:ltä vettä, niin sen on odotettava, että Turun vesihuolto sen tiedon tallettaa, ja sitten se tulee tänne heille näkyviin, mutta sitä ei voi itse sitten syödä. Jätevesitiedoista näistä voisi todeta, että täällä suurin osa tiedoista tulee sieltä Ylva-järjestelmästä, eli valvonnan tietojärjestelmästä. Tämä laskutettu, voisin tuon avata tämän muokkaan näkymän, niin siellä on tämä laskutettu jätevesimäärä, niin se tulisi joka laitoksen syöttää itse. Ja sitten jos vastaanottaa joltakin naapurilaitokselta jätevettä, niin se taas tarjoaa palvelua toiselle laitokselle, niin se voi syöttää, mutta tässä tapauksessa semmoista ei ole, mutta on toi muualle johdettu jätevesimäärä, niin Se taas ei voida syöttää, eli siinä täytyy odottaa, että tämä toinen osapuoli on tiedon syöttänyt, jolloin se tulee sitten itselle näkyviin. Niin kuin tässä on tapahtunut jo vuodelta 2022, että Kaarinan kaupungin vesihuoltolaitos on tuon vesimäärän sinne syöttänyt ja se tulee tänne näkyviin. Tässä on jäteveden vastaanotto vesihuolto-organisaatioita, joita ei ole kirjattu VT:iin, niin ne on semmoisia laitoksia, jotka ei kuulu ympäristöluvan piiriin, eli alle 100 asukasvastineluku laitoksia, niin jos haluaa ne viedä tänne, niin sitten ne täytyy viedä, että ne ei tule automaattisesti näkyviin ne laitokset, vaan ne täytyy tänne laittaa ja sitten viedä toi määrä, koska sitä ei Ylva-järjestelmässä ole.
ohitusvesimäärät syötetään itse. Ja sitten jos nämä tiedot on syötetty, niin saadaan tämä jätevesitase ja vuotovesimäärä, mutta kun tässä tapauksessa ei ole näitä kaikkia tarvittavia tietoja syötetty, niin tämä ei laske sitä vuotovesimäärää, niin sitä ei ole tässä saatu. Sitten täällä on vähän uutta. Täällä on voimassa olevien luvan ehtojen täyttyminen, niin täällä sitten tämä on aiheuttanut keskustelua aika paljon, että tämä jätevesipuolella se on aika selkeä, että se on ne, mitä luvassa on, niin kuinka paljon niitä raja-arvoja siellä onkaan, niin se sinne laitetaan, niitä ei ole kovin paljon laitoksilla yleensä, ja sitten kuinka paljon niistä on täyttynyt, niin ne on niin kuin aika selkeitä asioita, mutta se, mikä on aiheuttanut ongelmia, on tämä talousvesipuolella, koska niitä on paljon enemmän ja se on niin kuin sillai vaikeimmin saatavissa olevaa tietoa, niin siitä on tullut paljon kysymyksiä ja siinä on kahta erilaista, että tässä puhutaan raja-arvojen lukumäärästä, kun siellä on niin kuin kahta erilaista raja-arvoa, josta toinen on niin kuin terveydelle vahingollista suoraan ja toiset on vain semmoisia ohjeellisia, niin kumpaa käytetään, niin tätä ollaan uudistamassa, että tähän on ohjeet olemassa vastaavanlaiset kuin Venla-järjestelmässä, jotta ne on samanlaiset kummassakin, mutta nyt kun ne tiedot on olemassa VATI-järjestelmässä, niin pyritään siihen, että me saadaan ne automaattisesti suoraan sieltä, jolloin meillä on yhtenevä tieto täällä VATI-järjestelmän kanssa, eli sen talousveden laadun seurantajärjestelmän kanssa. Taksoista sen verta, että täällä on tämä Suomen järjestelmän tämä, että on liittymismaksu ja perusmaksu, ja tähän on niin kuin ohjeena, koska ne voi vaihdella laitoksella, että ne ei ole aina samat, niin siinä on tämmöisiä esimerkkitapauksia, että esimerkki omakotitalo, rivitalo ja kerrostalo, miten isoja, ja sitten käyttömaksu on sama koko alueella, niin ne on sitten yhtenevät, ja niistä lasketaan se vertailuluku, joka on se saman kaavan mukaan kuin Venla-järjestelmässä, ja sillä saa sitä vertailua sitten Suomen tilanteessa, että millaisia taksoja missäkin päin on, ja niitä on mahdollisuus sieltä raporteista sitten saada vertailua. Energiasta mainitsin, niin tämä on tosiaan, että täällä pyydetään megawattitunteina energian tuotto ja käyttö, ja tässä on tullut niitä virheitä aika paljon, että ne onkin syötetty kilowattitunteina pienten laitoksen osalta, ja se sitten vääristää, että niitä on otettu ulos sieltä, ja ne on ollut 1000-kertaisia joissakin tapauksissa. Et kannattaa kiinnittää siihen huomiota. Täällä on energian tuottopuolella on ainoastaan biokaasun osalta, että siellä nyt keskustellaan, että lisätäänkö sinne sitten, jos käytetään sitä lämpöenergiaa, niin kuin joskin laitoksessa jo käytetään, niin pitäisikö semmoisia lisätä sinne. Niin katsotaan. Ja energian käyttöpuolella, niin täällä on aika yksityiskohtaisia tietoja, eli pyritään, että maailman tarkkaan saataisiin. Tämä on sellainen asia, mikä tällä hetkellä kiinnostaa aika paljon. Niitä vertaillaan erilaisissa tutkimuksissa ja raporteissa sitten, että mitä tuota veden tuotannossa, vedenjakelussa, viemäröinnissä, jäteveden puhdistuksessa ja lietteen käsittelyssä, niin mitä niihin energiaa kuluu, ja sitten lasketaan tosiaan per kuutio ja
muunkinlaisia tunnuslukuja sitten niistä. Tämmöisiä osuuksia siinä, ja jos vielä katsotaan nopeasti tuo raporttipuoli, niin siellä on erilaisia, nämä tietosisältöraportit, niin ne on sellaisia raportteja, joissa on periaatteessa se tieto saatavissa ulos tulostettuna, mitä te olette sinne syöttänyt, niin se on sitten joko ruudulle tai sitten ne voi sieltä niin kuin siirtää yhdellä napin painalluksella niin Wordin tai Exceliin esimerkiksi, niin ne saa sitten semmoisiksi siistin näköiseksi raporteiksi ja tulostettua ulos tai tallennettua johonkin jatkokäyttöä varten. Sitten on näitä vertailuraportteja, niin nämä on semmoisia, missä sitten annetaan kaksi voi antaa vaikka HSU:n ja annetaan vaikka HS-vesi vielä. Ei semmoista ole, kun se on nimeltään tuommoinen, niin sitten saadaan tämmöinen vertailu, että voi eri laitoksia vertailla keskenään. Muistaakseni 10 laitosta tuohon voidaan syöttää ja saadaan niin kuin näitä niiltä vuosilta, kun halutaan, niin sitten voidaan verrata, että millaisia määriä on. Ja tässä oli laskuttamattoman veden osuus, ja se on 20% kummallakin noista laitoksista, mitä vertailtiin. Eli nähdään, että se on niillä kahdella suunnilleen samaa. Ja täällä on sitten nämä on kaikki semmoisia, että näihin vertailuraportteihin sitten ottaa sitten vaikka naapurin kanssa vertailla tai sitten muiden samankokoisten laitosten kanssa, niin voi katsoa vähän, tehdä tämmöistä benchmarkkausta, että miten oman laitoksen toiminta milläkin osa-alueella menee. Sitten täällä on näitä koontiraportteja, joita voi käyttää sitten eri tarkoituksiin, ja täältä voi esimerkiksi sitten tämä on semmoinen, missä on annettu lukuja. Otetaan nyt sitten vaikka vaihteeksi sitten jostakin tästä läheltä joku keskikokoinen laitos, niin täällä sitten saa tämmöistä raporttia, missä näkyy näitä tietoja, että niitä on taulukotietona, ja sitten joissakin raporteissa niin saa sitten myös kuvaa ja tietoa, että sinne tehdään valmiiksi piirakka ja pylväs diagrammia, ja sieltä on sitten helppo katsoa, että näkee, että onko tiedot syötetty, onko ne syötetty oikein, niin sieltä on helppo käydä näitä asioita läpi. Samoin kuin näistä tunnusluvuista, niin niistä suoraan helposti näkee, että onko suuruusluokka oikein, jos siellä on suhteutettuna vaikka kuutiomäärään tai asukaslukuun tai johonkin sellaiseen, niin siitä helposti näkee, että onko se oikein syötetty tieto. Tässä tällainen nopeasti läpikäytynä, mä en käytä enempi aikaa, jos tulee kysymyksiä, niin mä mielelläni vastaan niihin ja sitten tuossa myöhemmässä vaiheessa, ja sitten esittelen tätä lisää, kun tulee täsmennettyjä kysymyksiä, niin mä jätän tämän auki, niin mä voin näitä ottaa sitten esille. Mutta kiitän mielenkiinnosta tässä vaiheessa, ja annan puheenvuoroa muille, ja
ja palataan asiaan, jos tulee tosiaan asiaan liittyvää kysymystä, niin mä oon käytettävissä tässä 3 asti. Kiitos. Hyvä. Kiitos Jyrki hyvästä ja kattavasta esityksestä. Tämä on keskustelupalstalla tullut aika paljon keskustelua ja kysymyksiäkin, joihin on tuossa Minnan kanssa pyritty vastaamaan. Miten Minna aikataulun mukaan, niin otetaanko me tähän väliin jotain kysymyksiä Jyrkille vai mennäänkö seuraavaan yleisökysymykseen? No, te voitte ainakin vastata samalla tähän, eli täällä on nyt avattu tämä kysely, ja tässä pyydettiin yhdellä sanalla kuvailemaan, miltä tämä VT-järjestelmä vaikuttaa. Eli nyt saa ihan vapaasti avautua, että tuntuuko vaikealta, haasteelliselta, helpolta, tai mikä muu sana tulee mieleen, niin nyt saa antaa palautetta. Mutta me voitaisiin varmaan muutama asia nostaa näistä kysymyksistä jo tässä vaiheessa, sillä aikaa kun muut vastailee. Täällä oli semmoisia, että tosiaan hyvä ehkä saada nyt jo vastauksia. Katsotaan taas nyt, kun mun täytyy vaihtaa täällä näitä mun sivuja. Eli täällä oli todettu, että on ollut ongelmia tässä VT:n kirjautuessa tämän Telian mobiilivarmenteen kautta, että sieltä tulee tämmöinen virheilmoitus, että tämän sivuston yhteys ei ole suojattu. Niin onko tämä nyt Jyrki sitten semmoinen, mikä on sieltä niin kuin suomi.fi-palvelusta johtuva vai onko tämä VT:stä, että pitäisikö tätä tietoa välittää niin kuin sinne suomi.fi eteenpäin vai vaatiko tämä niin kuin VT:n puolelta jotain kehittämistä? Joo, tätä on aika paljon tätä kirjautumisasiaa kysytty vuosien varrella ja se on tosiaan semmoinen asia, mihin me ei hirveästi voida vaikuttaa, että me on otettu tämä suomi.fi-kirjautuminen, koska sitä paljon käytetään, niin se on tähän otettu sitten käyttöön, mutta se, että miten sinne pääsee, niin siihen me ei voida hirveästi vaikuttaa, että se kannattaa kysyä sieltä kuka sitä nyt. Mikä taho se on, joka siinä on hallinnoimassa sitä, niin sieltä pitäisi sitä kysellä. Että me ei voida hirveästi auttaa muuta kuin siinä vaiheessa, kun päästään jo tähän VT-järjestelmään, niin siitä eteenpäin. Joo, me voidaan toki välittää viestiä sinne eteenpäin, että tietävät, että tämmöistä ongelmaa on ollut, että toivottavasti saadaan siihen joku ratkaisu. Sitten kyllä. Täällä oli nostettu esille tätä riskiä näistä paikkatietojen keräämisestä, että koska kaikki järjestelmät on murrettavissa, niin pelätään, että tätä tieto sitten karkaa jonnekin semmoisiin käsiin, mihin se ei kuulu. Niin mitä mieltä sä Jyrki oot tästä, että että ainakin me nyt tietysti viranomaisina tarvitaan niitä paikkatietoja tämän niin kuin valvonnan kannalta ja myös ihan niin kuin työn toteuttamisenkin kannalta, jos tapahtuu vaikka jotain onnettomuuksia, niin pitää tietää, missä on pohjaveden ottamoita tai muuta tämmöisiä riskitekijöitä sit lähellä tai tämmöisiä pilantuvia kohteita. Mutta mitä ajatuksia tässä sulla herätti tämmöinen? Joo, no tässä tosiaan meidän vastauksena on varsinkin mulla, joka olen vesihuoltoalan asiantuntija, että en ole siellä meidän digiratkaisut yksikössä, missä näitä asioita käsitellään, niin mun täytyy luottaa vaan siihen, että kyllä ne turvassa ne tiedot on. Se on totta, että mihin tahansa pystytään hakkeroitumaan, se on varmasti totta, mutta toisaalta kyllähän nämä tiedot jossakin on oltava, että me luotetaan siihen, että se mitä me on tehty sitten Sykessä sitä työtä just siellä meidän digiratkaisu yksikön puolella, että ne varmasti pysyisi tallessa eikä joutuisi ulkopuolisten käsiin, niin että se on siellä tiedetään mitä tehdään ja että miten
miten ne on mahdollisimman turvassa. Hyvä. Sitten täällä oli kyselty tästä omistusosuudesta, eli tästä uudesta kohdasta, niin että jos on niin kuin osuuskunta, niin pitääkö siihen nyt sitten kirjata kaikki osakkaat, eli ketkä varsinaisesti on osuuskunnan omistajat, niin mä ohjasin täällä, tai ohjeistin täällä jo niin, että silloin se on sen osuuskunnan omistuksessa, että sinne ei kirjata niitä yksityisiä henkilöitä, mutta sitten jos vaikka kunta on sen osuuskunnan osakkaana ja silloin joku omistusosuus siitä, niin se kirjataan sinne. Menikö tämä oikein, tämä mun ohje? Juuri näin. Että ei olla yksityisistä henkilöistä kiinnostuneita, vaan että just voi pistää, että jos kunta omistaa 10%, niin laittaa sen ja sitten osakkaat omistaa loput 90% ja näin. Sitten kysyttiin tästä jätevesitaseesta, kun se puhdistamolle tuleva jätevesimäärä tulee sieltä valvontajärjestelmästä suoraan, että sitä ei niin kuin laitos kirjaa, että kuin nopeasti sen pitäisi siirtyä, että jossain on kuulemma ollut ainakin ongelmia, että ei ole näkynyt. Joo, se on oikeastaan kiinni siitä, että missä vaiheessa tämä ELY-keskuksen jätevesiasioista vastaava valvoja sen tiedon käy hyväksymässä, jolloin se tulee sinne ILVA-järjestelmään niin kuin hyväksyttynä tietona. Hän voisit harjoitella sitä ja nauhoittaa itse. Eli harjoitella sitä ja nauhoittaa itse, laita puhelin nauhoittaa. Teija, sulla on mikrofoni auki. Eli eli jos ei siellä näy sitä puhdistamolla tulevaa jätevesimäärää, niin kannattaa olla siihen puhdistamon valvojan yhteydessä. Joo, kyllä. Näin. Et sitten se tulee saman tien, kun se on siellä hyväksytty, niin sitten se tulee siirtyy, niin onko se seuraavan vuorokauden aikana tänne VT-näkyviin. Eli se siirtyminen tapahtuu sitten hyvinkin nopeasti. Kyllä. Nyt täällä oli vielä joku, minkä mä ajattelin, että mä nostan. Tämä oli lähinnä kommentti, ei niinkään kysymys. Eli täällä oli tämä energian tuotto, niin täällä toivottiin, että sinne voisi lisätä myös muuta sähkön tuotantoa, esimerkiksi jos on aurinkopaneeleita tai muita, että saataisiin myös niinku se näkyviin. Ja tästä muistaakseni on joskus ollut puhettakin, mutta ei ole vielä ainakaan tullut sitä. Siitä on ollut puhetta ja tämä on tosiaan, tämä energia-asiat on nyt ollut kiinnostuksen kohteena aika monissakin paikoissa ja tosiaan silloin, kun tämä 2015 suunniteltiin, niin se oli oikeastaan puhtaasti tätä biokaasutuotantoa, niin tämä pitäisi miettiä kaikki mahdolliset, mitä muuta on, että just on tämä lämmön talteenotto ja aurinkopaneelit, niin ainakin mitä mä tiedän, että laitoksilla on itselläänkin, niin tämmöisiä lisätä sinne. Ei ole lisätty toistaiseksi, mutta se on aika nopea toimenpide kanssa, sit kun todetaan vaan kaikki mahdolliset, mitä tarvitaan, mutta tämä vaatii vähän keskustelua sitten. Joo, laitesten ja teidän kanssa. Eli tämä saadaan jossain vaiheessa kehitettyä. Kyllä. Sitten täällä oli kysytty, että minkä vuoden tilinpäätöstiedot tai toimintakertomus syötetään. Eli tosiaan Jyrki totesit, että ne perustiedot syötetään pääasiassa kerran, mutta tosiaan se osio on semmoinen, mihin saa vuosittain käydä viemässä nämä. Eli se oli tosiaan niin, että vuosittain kannattaa käydä sen toimintakertomuksen ja tilinpäätöstiedot ja muut sinne syöttämässä, niin sitten ne näkyy automaattisesti siellä vesi.fi-sivuilla, eikä näitä tietoja tarvitse sitten sinne oman laitoksen nettisivuille käydä viemässä. Kyllä. Joo. Kysyttiin näitä VETin kirjautumisohjeita, että mistä ne löytyy. Eikö se ole niin, että nyt on kaikki VETin ohjeistukset ja kaikki löytyy sieltä vesi.fi-sivuston kautta? Joo, kyllä. Multa sitä kysyttiin justiinsa tuolta vesilaitosyhdistyksestä, kysyttiin, että mistä ne löytyy.
Ja mun piti itsekin ne sieltä etsiä, että siinä vähän aikaa meni, että ne löytyy, mutta ne on siellä kuitenkin siellä niissä ohjeissa, niin kyllä sieltä löytyy sekä nämä raportit, jotka oli ennen ympäristö.fi:ssä ja sitten nämä ohjeet, jotka myös siellä oli aikaisemmin, niin ne löytyy nyt sieltä vesi.fi:n kautta. Sitten oli vielä, että haluttu varmistusta tähän, että tämä on nyt näin, että toimittaako ne kunnan laitokset se jäteveden ja talousveden määrän, jota vesiosuuskunnat ostaa heiltä. Eli sehän oli näin. Kyllä. Kyllä, eli vesiosuuskunta ei, jos se ostaa vettä kunnalta, niin vesiosuuskunta ei itse vie sitä, eikä voikaan viedä sitä määrää sinne tallentaa, vaan se tulee sitten näkyviin, kun kunta sen on tallentanut. Hyvä. Ja nyt mä luulen, että mä ainakin suurin osa kysymyksistä saatiin käytyä tässä läpi. Ja niin otetaan sitten siellä lopussa, kun on kuunneltu senkin esitys, niin sitten vielä niitä kysymyksiä, jos tulee mieleen tai jos mulla jäi nyt joku täältä niin kun nostamatta, niin voidaan niitä sitten siellä käydä vielä läpi. Ja nyt tosiaan, mitä sitten tämä Veeti, mitä millainen mielikuva sitten meidän kuulijoille on nyt syntynyt tästä Veetistä, niin täällä on nyt suurimpana noussut työläs, eli sitä kautta, että vaatii aika paljon panostusta sieltä laitokselta, mutta on myös todettu, että on kehittyä, monipuolinen, melko helppo, osan mielestä helppo, haasteellinen, vaikeahko, mielenkiintoinen, selkeä, suuri, siedettävä, eli aika paljon erilaisia mielipiteitä, mutta tuo työläs nousi ehkä suurimpana ja sitten toisiksi ehkä suurimpana on tuo OK. Eli varmaan vielä kehittämistä vähän vaatii, että saadaan se sitten teille käyttäjille niin kuin mahdollisimman mukavaksi ja helpoksi. Mut ennen kuin päästän vielä Seijan ääneen ja kuullaan tuosta vesi.fi-palvelusta, niin laitetaan täältä vielä toinen kysely teille. Eli mä nyt suljen ton. Ja sitten avaan täältä vähän kyselyä siitä, että kuinka tuttu tämä vesi.fi-palvelu teille kuulijoille on. Eli täällä vaihtoehtoja en ole kuullutkaan. Olen kuullut, mutta en käyttänyt. Olen tutustunut palveluun tai käytän palvelua säännöllisesti. Eli nyt sitten toivotaan tähän vastauksia, niin katsotaan. Kuinka tutusta asiasta sitten kuullaan seuraavaksi? Siellä on tullut nyt 75 vastausta, 85. Suurin osa on kuullut, mutta ei ole käyttänyt. Aktiivisia käyttäjiä on aika vähän, vaan 4%. Noin viidennes ei ole kuullutkaan. Ja sitten on sitten noin 30% niitä, jotka on tutustunut palveluun. Mutta tosiaan noin puolet on ollut semmoisia, kun ei ole käyttänyt, mutta on kuitenkin kuullut. Mutta nyt sitten kuullaan lisää siitä. Eli Seija, ole hyvä. No niin, kiitos. Kuuluuko ääni? Kuuluu. Joo, eli aika moni tuolla kuitenkin ei ole kovin paljon tai aktiivisesti vesi.fi:tä käyttänyt, eli aloitetaan siitä. Olen tosiaan, olen Seija Rantonen, töissä tuolla Sykellä Suomen ympäristökeskuksessa, siellä kestävä vesihuoltoryhmässä ryhmän vetäjänä ja tässä vesi.fi-hankkeessa ollut sitten projekti. Nyt Seijan ääni lakkasi ainakin mulle kuulumasta. On. Kuuluuko? Nyt kuuluu taas.
Okei. No niin. Paljonkohan siihen kuuluiseen alkuun, eli tosiaan... Aika vähän. Joo, mä katson, mulla on siis, katsotaan miten tämä äänentoisto toimii, mutta kuuluuko nyt? Nyt kuuluu. Joo, eli tervehdys kaikille ja ensinnäkin kiitos tästä mahdollisuudesta päästä kertomaan vesi.fi-palvelusta ja tänään erityisesti siitä vesihuollon tunnusluvut-raportista, joka teitä kaikkia varmasti kiinnostaa ja pyrin teille esittelemään, mistä ne tiedot löytyy ja miten, mitä tätä muuta vesi.fi-palvelussa sitten tällä hetkellä löytyy. Olen Seija Rantonen töissä Suomen ympäristökeskuksessa kestävä vesihuoltoryhmässä ryhmäpäällikkönä ja ollut tässä vesi.fi-hankkeessa sitten projektipäällikkönä ihan niistä alkumetreistä asti. Ja mikä se vesi.fi on? Vesi.fi on tällainen MMM-rahoittama vesiaiheinen palvelu, jonka tavoitteena on koota vesiasiat tämmöiseen yhteen kokonaisuuteen ja tarjota tietoa sekä kansalaisille, asiantuntijoille, että sitten muuten vaan vesiasioista kiinnostuneille eri tahoille myös kansainvälisesti. Eli meillähän on tällä hetkellä käytössä vesi.fi-palvelusta suomenkielinen, ruotsinkielinen ja englanninkielinen versio. Ja huomasin tuossa aluksi, että ei ihan kaikille ollut kovinkaan tuttua tämä vesi.fi, ja oli vähän siihen varautunutkin, ja nyt on erinomainen tilaisuus sitten kertoa teille siitä, niin koitan saada sujuvasti vaihdettua tämän näkymän siihen, että pääsen teille jakamaan tietoa ja esittelemään vesi.fi-palvelua ihan äänien kanssa. Pieni hetki. No niin. Aluksi pieni esittelyvideo vesi.fi:stä. Mistä on kysymys? Vesistöt ovat vaikuttava osa elinympäristöämme ja elinkeinoelämäämme. Niillä on myös tärkeä virkistysarvo. Siksi Suomen ympäristökeskus on avannut vesiaiheisen tutkitun tiedon lähteen, vesi.fi:n. Sivusto raportoi yleisen vesitilanteen lisäksi muun muassa lumi, kuivuus ja levätilanteesta. Vesi.fi:ssä voit sukeltaa vesiasioihin niin syvälle kuin haluat. Lyhyt artikkelit kertovat vesiaiheista tiiviisti ja yleistajuisesti. Syventävät sisällöt laajentavat ja taustoittavat lyhytartikkelien aiheita. Yksityiskohtaisin tieto jaetaan aineistopankin tietokortteina ja laajat aihekokonaisuudet on koottu teemasivuiksi. Vesi.fi auttaa varautumaan myös vesitilanteen muutoksiin. Löydät sivustolta ajantasaiset tilannetiedot, varoitukset ja ohjeet tulvatilanteisiin. Sivusto tarjoaa hyödyllisiä työkaluja. Karttapalvelusta löydät paikkakuntakohtaista tietoa teemoittain. Vesijalanjälkilaskuri auttaa ymmärtämään omaa vedenkulutustasi. Vesi.fi. Suomen tarkinta ja ajantasaisinta vesitietoa. Näin, toivottavasti video toistui hyvin sinne. Kyllä toistui. Loistavaa. No niin, sitten mennään oikeasti siihen tämän varsinaiseen aiheeseen tänään. Eli tuossa oli ensin se vesi.fi, mitä sieltä löytyy. Ja mä en malta nyt, kun tilaisuus on, niin esitellä teille ihan muutamaa juttua, mitä tuossa videolla ei kerrottu. Ja otan tuolta esiin näytön. Pieni hetki. Näköjään tekikin niin, että se hävitti mun videojaon takia ton mun hyvän suunnitelman tuolta, mutta pieni hetki. Ja uudestaan tuolta jako päälle. Näin. Joko näkyy? Näkyy. Hyvä.
No niin, eli tässä on tämä vesi.fi-palvelun etusivu. Ja tuohon äskeiseen videoon niin haluaisin vielä lisätä sen verran, että täsmennyksenä, eli se vesitieto, mikä teitä varmasti erityisesti kiinnostaa, löytyy täältä vesitiedon alta. Täältä löytyy kohta vesihuolto, josta löytyy lyhyt artikkeleita ja syventäviä sisältöjä. Miksi näin, niin tämä toteutuksen lähtökohtana on se, että meillä oli noin 500 tämmöistä testaajaa mukana tämän palvelun kehittämisessä ja suurin osa halusi, että kertokaa kaikki lyhyesti, mutta kertokaa kaikkia suurin piirtein kännykän näytöllä. Niin meillä on tämmöisiä selkokielisiä, hyvää puhekieltä olevia selkeitä lyhytartikkeleita ja lisäksi tämmöisiä pikkasen vaativampia syventäviä sisältöjä. Niin täällä voitte käydä tutustumassa, mitä vesiaiheesta täältä löytyy. No mitä muuta? Vesitieto-osio on osio, johon teidän tosiaan kannattaa tutustua. Meillä on myös tapahtumakalenteri. Käykää katsomassa tätä. Täältä löytyy esimerkiksi tämänpäiväinen veetikoulutus. Ja tänne te voitte myös toimijoina ilmoittaa omia tämmöisiä mahdollisia vesiaiheeseen liittyviä tapahtumia, joissa on sitten mahdollisuus laajemminkin eri sidosryhmien osallistua. Eli tuolta voi mennä siirtyä kalenteriin ja katsoa, miltä se näyttää. Yksi kohta, mitä mä haluan vielä tästä teille korostaa, on tämä työkalutosio. Täältä löytyy aineistopankki, erilaisia työkaluja. Ja äsken kyseltiin, että mistä ne veetitiedot löytyy, niin kun klikkaatte täältä aineistopankkiin ja tänne kirjoitatte hakusanaksi veeti, niin täältä pääsee esimerkiksi näihin vesihuoltolaitosten raportteihin ja veetin käyttöön. Eli täältä löytyy niitä ohjeita. Aineistopankki, erinomainen paikka hakea vesitietoa. Kolme erilaista tapaa. Vapaa sanahaku, tämmöinen aineistotyyppihaku tai sitten tämmöinen teemahaku. Niin käykää aineistopankissa. No sitten huomatkaa myös se, että näissä esimerkiksi näissä artikkeleissa, mitä täällä vesitieto-osiossa on, niin näissä artikkelissa me mennään vaikka tuonne vesihuoltoteemaan, syventävään sisältöön, niin jos joku kysyy teiltä vaikka hulevesien ympäristöriskeistä, niin nämä kaikki on jaettavissa. Eli kaikki materiaali täällä, niin nämä jakotoiminnallisuudet auttaa teitä varmasti siellä. Eli voi suoraan sähköpostilla lähettää asiasta tiedustelijalle lähettää täältä informaatio. Jakotoiminnallisuus on kaikissa täällä varsin erinomainen. No, sitten vielä semmoinen, mitä ette ehkä ole vielä nähneet, nekä jotka palvelun tuntevat, niin täältä footerista pääsee tämmöiselle asiantuntijan työpöydälle. Tämä on edelleen työn alla, siksi se on tuolla vähän piilossa. Mä otan sieltä nyt näkyviin elyjen näkymän, eli täällä on ELY, muut käyttäjät ja SYKE. Ja muut käyttäjät on se osio, mihin tullaan kokoamaan sitten niin kuin esimerkiksi teille toimivaa tai sopivaa sisältöä. Mä otan tuon ELYn esimerkiksi. Otetaan täältä ELY, vesihuolto ja pohjavedet, niin tänne tulee nämä erilaiset työkalut, mitkä liittyvät vesihuoltoon. Täällä on suosituimmat ensimmäisenä tietojärjestelmät, karttapaikkatietopalvelut ja sitten muut työkalut. Täältä löytyy, täältä kautta pääsee myös sinne vesihuoltolaitosten tunnuslukuihin. Löytyy tilastoja, tutkimuksia, ohjeita, mitä kautta voi mennä. Vesihuoltoon, pohjavesiin liittyviä ja tietojärjestelmäohjeita, se veeti löytyy myös täältä. Sitten on yleistä ja tämmöisiä lakia ja asetuksia liittyen pohjavesi ja vesihuoltoon. Ajankohtaiset asiat. Aineistopankkilinkki, tietoartikkeleita liittyen tähän vesihuolto- ja pohjavesiasiaan. Täältä voitte käydä katsomassa samoin näitä erilaisia vesiaiheisia teemasivuja. Niin tällaista vähän tästä yleisesittelystä liittyen vesi.fi-palvelu. Mutta sitten siihen varsinaiseen aiheeseen, mistä te varmasti haluatte tänään kuulla. Eli mistä pääsee katsomaan niitä Jyrkin tänään kertomia esittelemiä veetitietoja, lisäksi sitten näitä tietoja, jotka tulevat sitten sieltä vatitietokannasta. Sinne on useita reittejä. Ensimmäinen on tämä karttapalvelu. Täällä voi valita teemaksi vesihuollon. Tuosta.
Täältä voi klikkaamalla sitten valita. Mä otan nyt vaikka tuosta, kun itse täällä Iittalassa olen, niin otetaan nyt tästä sitten vaikka tuo Hämeenlinnan alue. Täältä tulee näkyviin Hämeenlinnan seudun vesi. Tätä kautta pääsee sinne niihin tietoihin. Sitten muita reittejä täältä työkaluista, mitä jo teille esittelin. Niin täältä pääsee vesihuoltolaitosten tunnuslukuihin tätä kautta. Etusivulla on myös tämmöinen nostobanneri vesihuoltolaitosten tunnuslukuihin. Ja se neljäs reitti oli se, minkä mä jo näytinkin tuossa, eli sieltä asiantuntijan työpöydän kautta. Aika monta reittiä saman tiedon äärellä. Mennään tästä vaikka tämän bannerin kautta nyt sitten sisään ja katsotaan, miltä täällä näyttää. Tässä mietittiin, että mitä voisi tässä nyt sitten teille esitellä ja näyttää, mitä täällä on. Niin mä otan nyt vaikka sitten täällä, kun Iittalassa olen, niin mä otan tämän Hämeenlinnan tähän hakusanaksi. Ja tähän on tosiaan jatkossa tulossa osoitehaku. Se ei ole vielä käytössä, mutta tuossa kesäkuun aikana aletaan sitäkin jo kehittää. Jos mä valitsen tuosta koko Hämeenlinnan, se ottaa näkyviin kaikki ne organisaatiot, joilla on sekä tämä virallinen vahvistettu toiminta-alue, sekä nämä muut, jotka toimivat tällä alueella. Mennään tänne Hämeenlinnan seudun veteen. Pikkasen on hitaalla tänään nämä yhteydet rullaa. Tämä ei oikein tykkää nyt varmaan tästä jaosta. No niin, eli Jyrki äsken teille jo kertoi, eli tässä on tosiaan niitä veetistä tulevia tietoja, jotka näkyvät sitten tällä sivulla. Ja no Hämeenlinnan seudun vesi tässä esimerkkinä, täällä näkyy toimiala, toimintamuoto, organisaation omistusrakenne. Tätä tietoa ei siellä vielä ole, tämä on uutena, eli varmasti päivittyy tässä ihan sitten mahdollisesti jo tämän kevään aikana. Ja sitten kerrotaan, että tällä organisaatiolla on vahvistettu toiminta-alue. Jyrki mainitsi, että tätä sivua on mahdollista käyttää myös suoraan verkkosivuna. Juuri näin. Eli siellä veetissä voidaan syöttää tietoja, joissa on lyhyt kuvaus tästä organisaatiosta tai sitten semmoinen laajennettu kuvaus. Ja mikäli ne on täytetty, ne tulee tähän näkyviin. Eli tämä yläosa tästä sivusta toimii semmoisena yleisinformaatiolähteenä, johon tiedot tulevat sieltä veetin kautta. Hämeenlinnan seudun veden osalta täällä löytyvät toimintakertomus ja tilinpäätös ja toimitusehdot. Nämä voi olla erillisinä tiedostoina. Tässä yhdistelmätiedostona on tämä toimintakertomus ja tilinpäätös, mutta joissakin tapauksissa ne löytyy sitten ihan omina tiedostoinaan täältä. Eli tätä kautta voi sitten ne tiedot saada näkyviin ja se lakisääteinen velvoite saada täytettyä. Sitten täällä on meillä näitä organisaation tunnuslukuja, muun muassa veden ominaiskulutuksesta, laskuttamattomasta talousveden osuudesta, jäteveden osuudelta sama tieto, putkirikot, käyttömaksut, tuotantokustannukset, jäteveden puhdistusvaatimusten täyttyminen ja sitten vedenlaatuvalitusten kokonaismäärä. Täällä ei näy vielä mitään, näitä tietoja on alettu nyt vasta sitten keräämään ja koostamaan. No, sitten se on juomaveden puhdistusvaatimusten täyttyminen, niin tämä on sitten tänne myös tulossa, mutta tällä hetkellä ei vielä täällä näy. Me ollaan sitä vähän tarkentamassa, niitä laskentaperusteita. Eli nämä ovat niitä veetitietoja, mitä tässä tällä hetkellä näkyy. Nämä tulevat veetistä. Sitten mennään tänne vedenjakelualueiden tunnusluvutosuuteen, niin täällä nämä tiedot tulevat sieltä tietokannasta. Täällä esimerkiksi täällä alussa näytetään, että tällä organisaatiolla on 3 vedenjakelualuetta. Täällä voi valita vedenjakelualueen ja jatkossa, kun se osoite toiminnallisuushaku toimii, niin tämä suoraan tuottaa sitten tiedon siitä oikeasta vedenjakelualueesta. Tiedot talousveden juomaveden vedenkäsittelystä näkyy täällä, mitä käsittelymenetelmiä on. Ja sitten tiedot talousveden laadusta. Tässä tällä hetkellä, tai tämä toimii siten, että kun mitään ylityksiä ei ole,
ei ole mitään, mistä pitäisi olla huolissaan, niin tässä ei näy mitään. Mutta jos jotakin olisi niin sanotusti pielessä tai raja-arvot ylittyisivät, niin se tieto tulisi tähän. Täältä voi valita muuttujan. Otetaan vaikka tähän nyt, mitäs mä olin ajatellut, tässä nyt on ihan sama. Otetaan vaikka nitraatti. Niin tämä kertoo, että tutkimuspäivä on ollut 9. päivä tammikuuta, tutkitaan 3 kertaa vuodessa ja viimeisimmän tutkimuksen tulos. Sellainen asia, mitä tässä varmasti on syytä kehittää, on se, että täällä lopussa on tämmöinen näytä kaikki, eli tänne saa näkymä myös siitä, että tähän saa näkyviin kaikki muuttujat, niin tämän siirtäminen sinne ensimmäiseksi olisi varmaan sitten järkevää jatkossa, jolloin se tuottaa tähän listauksen kaikista muuttujista. Näin tämä toimii. Eli yhteenvetona se, että kun tulette tänne ja lähdette hakemaan tietoja, niin mennään tuosta, mä peruutan pikkasen taaksepäin. Tässä haetaan, mä otan nyt vielä vaikka toisen, tuohon otetaan Hollola. Näin. Täällä on toimintakertomus, toimintaehdot, näkyy ne organisaation tunnusluvut. Täälläkään ei ole vielä niitä kuvaustekstejä ja sama tämä vedenjakelualueiden tunnusluvut. Täältä voi vaihtaa vedenjakelualuetta, katsoa niitä käsittelymenetelmiä ja tiedot talousveden laadusta. Täälläkään ei ole raja-arvoylityksiä. Otetaan tuolta vaikka sitten lopusta tuo näytä kaikki, niin saadaan listaus sitten kaikista tutkimuspäivistä. Tutkimustiheydestä, jos siitä on tietoa, ja sitten näistä raja-arvoista ja viimeisimmästä tuloksesta. Näin tämä toimii. No nyt sitten varmaan se kysymys, mikä teille, tai niin kuin monella teillä saa olla kysymyksiä, eli että miksi sitten joku tieto ei näy oikein, niin jossakin tiedossa on kenties virheitä, niin mä otan tuosta tuommoisen Paridian setin esiin, että mitä sitten tehdään ja kuinka toimita. No ensinnäkin vielä yhteenvetona, eli nämä toimijatiedot tai nämä vesihuoltolaitostiedot tulevat sieltä VETI-tietokannasta rajapinnan kautta. Tiedot päivittyy kerran vuodessa ja meillä on nyt tämä automatisoitu päivitysajankohta 1.5. Aloin tuossa Jyrkin esityksen jälkeen miettiä, että olisiko meidän kenties syytä siirtää sitä syksymälle tai tehdä vaikka kahdesti vuodessa, koska kaikilla ei tilinpäätöstietoja tuossa vaiheessa vielä ole. No, puutteellisten tietojen lisäys, mahdollisten virheiden korjaus suoraan sinne VETI-tietojärjestelmään. Ja mikäli huomaatte, että siellä jotakin outoa on, näyttää siltä, että tiedot eivät siirry tai näyttävät virheelliseltä, niin laitetaan siitä sitten ilmoitus tuossa tuonne vetituki@syke.fi sähköpostitse ja mahdollisimman tämmöinen tarkka kuvaus siitä, että mistä on kysymys. No sitten nämä vedenlaatutiedot, ja nehän tulevat sieltä VATI-tietokannasta rajapinnan kautta. Nämä tiedot päivittyy kerran vuorokaudessa. Eli ne haetaan sieltä VATI-tietokannasta vesi.fi-palvelun raportin. Meidän vesi.fi-palvelun raportti lukee suoraan sitä VATI-tietokannan lukuja. Ja jos siellä jotain virheitä niissä tiedoissa on, se voi johtua siitä, että se on esimerkiksi siellä on käytetty muita merkkejä kuin numeerisia arvoja, että semmoisia palautteita, mitä on tullut, niin on ollut esimerkiksi siitä, että nyt näyttää punaista, vaikka suolistoperäisten bakteerien osalta, niin se voi johtua siitä, että siellä on käytetty sellaista merkintätapaa kuin kukonnokka, eli pienempi kuin yksi, mikä on siis sinänsä oikein, mutta tämä meidän järjestelmä piirtää ne graafit numeroiden perusteella ja se ei ymmärrä niitä kukonnokkia. Eli semmoisia tilanteita voi olla, että siellä tietokentässä on sellaisia merkkejä, mitkä ei ole niin kuin sen ohjeistuksen mukaisia. Laboratorioita on ohjeistettu toki ja ohjeistetaan edelleen. Täsmennetään ohjeistusta sieltä Valviran kautta, Ruokaviraston kautta, mutta aina on tämmöisiä inhimillisiä erehdyksiä sattuu. No toinen asia on se, että nämä tiedot saattavat olla eri niin kuin mittayksikössä, eli laboratorio on syöttänyt ne eri mittayksikössä kuin mitä se laki edellyttää. Ja meillä nämä
nämä näytetään sen mukaan, mitä niin kuin sieltä on niin kuin laissa määrätty tai säädetty tai asetuksissa, että kuinka ne niin kuin pitää ilmoittaa kuluttajille. No miten tämä tiedonsiirto täällä tapahtuu? Se menee siten, että laboratorio syöttää nämä tiedot tämmöiseen analyysisiirtopalveluun, jonka jälkeen kuntien ja kaupunkien terveysviranomaiset tarkistaa tiedot ja hyväksyvät joko niiden julkaisun tai hyväksyvät niiden julkaisun kautta siirron sitten sinne VATI-tietokantaan. Ja ne tulee semmoisella vuorokausiajolla näkyviin, eli siinä on noin vuorokauden viivessä jälkeen, kun ne tiedot on siellä hyväksytty kautta käsitelty. Eli jos on tilanne, että ne uudet tiedot ei siellä näy, niin ensimmäinen asia on varmistaa se, että ne on käsitelty siellä se terveydensuojeluviranomaisen toimesta. Ja sitten seuraava vaihe, että jos niissä edelleen on virheitä, niin ottaa yhteyttä sitten sähköpostitse tuonne ruokavirastoon kautta, tai Valviraan, tämä Tesu kautta tesu@valvira.fi, ja sinne pitää sitten kuvata se virhe, mikä siellä on, ja he pystyvät sitten sinne VATI-tietokantaa niitä korjauksia tekemään. Ja mikäli se ei ole sitten siellä, niin me voidaan vielä tarkistaa, että onko kenties rajapinnassa jotakin, kun on uudesta palvelusta kysymys. Mutta nyt kun on tätä testausta tehty ja käyttöönottovaiheessa ollaan, niin käytännössä yleensä sieltä löytyy sitten ne mahdolliset korjaukset sitten siinä, että saattaa olla, että siellä on joitakin muita merkkejä kuin niitä numeroita tai sitten, että on yksikkö niin kuin eri yksikössä ilmoitettu kuin mikä se raportointi sitten, tai mitä se raportointi näyttää. No sitten tämä vesihuollon tunnusluvut raportti, jota äsken esittelin, me kehitetään sitä koko ajan. Meillä taas käynnistyy tuossa toukokuun puolella kehittämistoimenpiteet, ja jos teille tulee heti mieleen ajatuksia tai vaikka tässä nyt sitten tulevien viikkojen aikana siitä, miten sitä raporttia tulisi kehittää, niin otamme erittäin mielellämme vastaan palautetta, ja ne voi lähettää mulle suoraan sähköpostilla, jolloin mä saan vietyä ne suoraan sitten sinne kehittämisryhmälle. Että yksi asia on nimenomaan se osoitehaku, mitä siellä nyt tehdään. Sitten siellä on muutamia juttuja, mitä on jo niin kuin huomioitu ja havainnoitu ja tullaan korjaamaan ja kehittämään, mutta mikäli näette siellä jotakin semmoisia juttuja, mitkä auttaisivat teitä, niin ehdottomasti teemme sitten sinne niitä korjauksia. Ja tämä vesihuoltoraportti on ehdottoman hyvä väylä raportoida, näyttää tietoja kansalaisille, niin kuin täyttää ne lakisääteiset velvoitteet ja sitä kautta sitten se toimii myös nettisivuna niille toimijoille, joilla ei omia nettisivuja ole tämän tiedon esittämiseen. Mutta tässä oikeastaan tämä vesi.fi ja vesihuoltoraportti, mitä mä ajattelin sitä tänään kertoa, mä tarkistan vielä tuolta, että oliko jotakin muuta. Ei ollut tuossa mun listalla, mutta